Huomenna. Ensimmäinen sorhajahtipäivä. 23. päivä lauantai. Tultiin tähän passiin ja olen pikkuhiljaa kello 4:35 eli saa alkaa just nyt ampumaan ja saatiin kuvat levitettyä. Ja kyllä koko ajan sorsaa lentää, että eiköhän tää ihan kohta päästä paukulle. Jatketaan näin. Onhan tämä makia olla täällä meren rannalle. Täällä ei tullut mitään autoja silloin. Jep. Kuuluu vaan hirveästi elämää joka puolella. On niin tyyni keli, ettei kuulu tuulen ääntä ollenkaan sillä kuulosuojaimellakin, että juuri ei oo eroa niinkö nää päästöjä ilman. Niin on joo. Sehän joo. Iski murrosikä. Mikä tuo oli? Joo. Jaa, laskeko ne siihen? Ei ne päästä niin lähelle. Tai se käy kokkeen. No, ei tässä nyt niin paljon ole liikennettä. Mihin kohti ne laski? No kun minä ammuin sitä sammaa just samalla sekunnilla.
laski aika... Mä olin tuossa kulmassa tuossa. Siinä on tommonen syvennys. Mä ajattelin, no siinä ne on varmaankin. Sitten jatkoin vähän, niin sitten se laski tämä lovi tähän. Sitten mä lähdin sitä lähestymään tosta. Koko ajan valmiina ampumaan. Ja just painamassa liipasinta, niin sä ammut ja mä ollaan refleksinä ammuin niin ihan samalla sekunnilla. Miten sä ammuit? Mä ajattelin, että sä et millään lähde sitä lähestymään. No ehkä minä vaan kävelin sitä kohti ja se ei tehnyt mitään. Niin. Sitten mä vilkasin saman tien tohon. Ei lähtenyt tavia. Mitä ihmettä. Ja lähdin sitä tänne päin tulemaan. Sitten siitä alkoikin lähteä. Kolme ainakin lähti ensin. Sitten mä hoksin ne vasta liian myöhään. Sitten siitä lähti 2. Huomasitko ne 2 tuli siihen silloin kun sä lähtit oikein? Juu, huomasin. Nehän ei ole hirveen kaukana silloin kun ne laski. No, jos mä olin tässä, niin ne laski tuonne. Nyt uskaltais tulla vähän paremmalle kollille. Oikealta pari kurkkea tulee nyt. Testataanpa passit. Kaukaa ne näkee. Kyllä ne kohta lähtee nuo hanahit tuolta. Se on hanahin sumu. Paitsi nyt tulee sorkkataru. Mistä? Mistä? Minä en näe. Tuolla suoraan se on oikein. Sitten meni päästä tuolla. Mikä se oli? Tavo. Hallilla. Se on varmaan 30 metriä. Joo. Ne ois tippunut suoraan kaislikkaan, jos ois tuohon ampunut. Heinuria pari tavia. Kaartavat uudestaan. Kaartavat vasemmalta. Eikö mennä yksin poispäin? Ne oli ne samat, mitkä lensi yli ensin. Tuo kyllä huomas varmaan minut. Joo. Se testata laittaa se ropo takaisin hetkeksi, että mitä ne meinaa. Se on siinä minun passissa. Sais vähän liikettä tähän, niin siellä vois toimia.
Jos se vaikka löisi tuohon oikealle puolelle, mistä ne on nyt tullut ne mitä on tullut. Minä sain! Pitää kato malttaa. Tämä ei ainakaan pelännyt roboa. No niin, kello 7. Tossa ollaan meillä 5 tavia alhaalla. 6. Aika hiljainen aamu ollut. Ei ihan ilman kalustatappiotakaan selvitty. Tuosta on lentänyt piippukamerasta akku irti. Kansi löytyi, mutta akkua ei. Tää on tämmöstä. Aurinkoglasithan täällä sais olla. Ammuin 2 laukausta tänne. Ja sait 2 tavia. Joo. Tää pitäis tulla kokeilemaan uusiksi. Se oli semmonen aamu. Monta me sit saatiin yhteensä? 8 tavia. Oli jo lähössä, kun tuli viimeiset ja kaveri kävi pomputtaa ne sitten sieltä 2 tavia. Siinä mennessä oli 6. Aika hiljasta. Niin tyyni ja hieno keli, niin ei ne oikein lentänyt. Jotakin kuitenkin. Hyvä aamu. No niin, tultiin pikku iltapistolle. Katsotaan, tulisiko yhtään iltalennolta sorsaa. Ajettiin ropo tuohon ja kaveri tulee vielä tähän muutaman kuvankaan. Niin lyvän ne tuohon kanssa veteen ja aletaan odottaa. Jos jotakin saatais. Jännä.
mukava kun sattaa, niin kaikkoa nuo hyönteiset tästä. Joo. Käy ihmeessä, jos se on silleen. No kyllä se silloin jo kannattaa. Sitä ei tiedä, kun sieltä lähtis useampia. Se on 20/10. Nyt olisi just se väli, missä ehkä jos kannattaa, niin tässä välissä. Ne on vissiin jossain sanokaalla. No niin, se oli semmonen viikonloppu. Tosiaan tässä nyt ei tällä viikonlopulla kerennyt kyllä lauantai jahtaamaan. Aamulento oli vähän hiljainen, mutta oli tosi nätti aamu ja mukava seisoskella merenrannalla. Me saatiin silti ihan hyvin. 8 tavia ammuttiin yhteensä. Kannatti lähteä. No päivällä sitten käytiin pomputtaan pari ojaa, mutta niistä nyt ei jäänyt mitään tarinaa. Ei nähty yhtään lintua. Nyt lähdettiin sitten illasta tekemään vielä pikkupisto tuonne merenrantaan. No siinä oli heti alkuun yksi tilanne. Tuli heinori ja laski johonkin 100 metrin päähän ja siitä uiskenteli kaislikkoa. Kaveri sen kävi sitten pomputtamassa sieltä. Se oli niin illan ainut laukaus ja ainut tilanne. Mutta oli nätti ilta. Pikkusen ripsi vettä, mutta eipä sekään haita niin. Nyt tuossa laitettiin lihoiksi sitten päivän linnut ja tuli laittaa saunan tulille ja saunotaan ja sitten sitä joutaa nukkumaan. Mutta nyt minä lähden ottamaan nämä ylimääräiset kamppeet pois alakaalle ja aika kuuma täällä saunan puolella. Saunomaan. Mutta ei muuta kuin ensi video.